Mikä tätäkin nyt vaivaa, ettei mene hylsy paikalle? Se oli aika lähellä. Niin kuin sanoin, että älkää kokeilko tätä kotona. Tervetuloa taas talliin. Jatketaan vähän Volvo-projektia. Osa on tuolla laatikossa ja kaivetaan se nyt heti esiin ja ruvetaan hommiin. Siitä se sitten lähtee taas. Katsotaan, että minkälainen pakkaus täällä tällä kertaa oli. Sellainen sieltä tuli ja nyt on ihan oikeanlaiset päät. Ne, mutta kun ruvetaan laittaa sitä paikalle. Alkuvideosta ei varmaan ihan kauheasti ainakaan niin puheesta saa välttämättä selvää, kun pitää tuo lämmitin olla päällä. Täällä on vähän kylmä vielä. Mä tökkään nyt tämän paikalle ja katellaan sitten, miltä se rupeaa näyttämään tää meininki. Siitä vähän lämmitintä päälle, niin tarkenee. On tää vähän tämmöstä, kun ei ole lämmin talli koko aikaa, niin tämmöstä touhuillaan, mutta eikö tää tästä jotenkin. Sitten tämä kapistus täältä. Kyllä nyt on hyvä. Tuo saahan napata tuolta pois välistä. Ja eihän tänne maho. Mennään näin päin. Koitetaan nyt löytää se putki tuolta ja saada tulemaan vielä oikeasta välistäkin. Pistetään taas vähän tästä näitä suojalasia päähän. Heti oli jo jotakin paskaa silmässä, kun tuolla vähän kävi ronkkimassa. No niin, joko nyt? Katsotaan sitten taas, rupeisiko se pää sieltä jostakin näkymään. Tuosta, pysyykö? Sehän on tossa, mutta onko tää nyt oikea väli sitten? Pitäisikö se tulla ton johtonipun alta tuolta? Sovitellaan. Käydään vähän alhaalta kurkkiin, että mihinkä se asettuu. Tulkaa mukaan tonne auton alle, niin näette tekin, että miltä täällä näyttää. Sitten katsotaan, että saako tän vielä pujoteltua tonne noin. Ihan kauheasti ei voi vääntää tätä putkea, niin se, että se toinen, mikä tässä oli vääränlaisella päillä, niin se meni tonne ihan hyvin, mutta silloin ei ollut tuo hammastanko paikallaan, niin eiköhän tää tänne mahtuu livahtaa näin, vai pitääkö tuo vieläkin ottaa kertaalleen tuosta? Aika paljon vielä eteenpäin, että on tässä vaan nousemaan tuo putki tonne ylös. Aika lähellä ollaan jo. Nyt pitäisi saattaa vielä tää loppupätkä täältä jotenkin muutama sentti vielä jostakin tilaa sille. Ei täällä ole sitä muutamaa senttiä. Sehän voi olla, että se menee sinne ihan tästäkin, ettei tarvii ruveta purkamaan. Mikä siellä on tiellä? Noin.
Olihan mulla ottalampukin, mutta sekin on jo tippunut. Kurkitaan vähän tonne, että missä se pää oikein nyt on, että onko siellä vielä pari senttiä tilaa tulla? Se on nyt ihan sentistä kiinni. Tuo pitäisi saada enää pöräytettyä tosta ton kumin yli tonne. Noin. Ja tuolta välistä tuolle toiselle puolelle, niin sitten se olisi vähän niinku paikallaan. Nyt kun mulla on tää hieno alusta, niin rintakehä ottaa kiinni tohon apurunkoon. Ei meinaa mahtua millään olemaan. Tää kanssa on muuten niin aika hyvä liikkua täällä. Putki on muuten paikallaan, mutta tämä kohta vielä ahistaa täällä. Ja sitä saa... No. Nyt saa jo sammuttaa välillä ton kameran sammuttaa. Tai sammuttaa ton puhaltimen, kun rupee tarkenemaan sen verran. Nyt tulee vähän oikein lämmin tässä, kun se toki puhaltaa suoraan tähän kohdalle. Noin. Se meni sinne. Vassen teistä nyt kertoo sitten, että kummassa se reijässä oli, kun en näe tonne mitään. Ja olisiko se ollut alempi tää ja ylempi tuo paluu? Olisiko ollut silleen päin? Mä en ihan vielä laittaa kiinni, että mä katselen ensin, että tää on niinku alhaalta kunnolla joka paikasta niinku kunnolla paikallaan, sit laittaa no kiinnikkeen tohon. Kovin kaukana on, mutta pikkasen siinä on vielä heittoa, niin ei viitti ihan vielä ruveta sitä laittaa. Siitä. Laitetaan se sitten, kun se on muualta laitettu nuo kiinnikkeet ja sitten kun saadaan tuo apurunko ylös, niin saadaan sitten se kanssa laittaa siitä paikalleen. Tuolta voisi kaivaa jo 10 millisen. Oliko nää 10? Olihan ne. Laitetaan nyt joku kiinnike paikalleen. Mönkitään taas auton alle sitten. Ihmettelen. Kiinnike vääntynyt sillä tavalla, että sen takia se ei meinaa mennä paikalle. Jos nyt saatu ruuvin menee siihen, kyllä se muotoilee kiinnikkeen sitten oikeanlaiset, mutta se on vaan, että saako se ruuvin menee aikaan. Taisi muuten mennä. Taas muuten tosi hyvä kuvakulma teille, että mitähän te ette siitä niin kuin nähnyt äsken. Jopa höpöteltyä kaiken näköistä aipaa. Siitä näkyy vähän jotakin. Tää voikin olla sitten taas sellainen homma, että kuinkahan paljon tää on vielä päin helvettiä tää putki, kun se ei tunnu oikein loppuuko tästä taas akku tästä? Niin saatana, kyllä. Joo, ei tässä voi kyllä taas niinku yhtään mitään. Tässä kyllä ostaa kunnollisia tottalamppuja, niin ehkä joskus pärjää sitten näitten hommien kanssa vähän paremmin. Ei nyt, jos tosta yrittäisi lähteä kiristämään, niin ei mene kyllä kierteille. Jostakin se nyt kanittaa tää putki vielä. Niin kuin se huomasi tuolta yläpään kiinnikkeessäkin, niin ei se aivan kohdallaan ole, mutta ei se hirveesti ole. Pikkasen on. Kohan se muistaa, että missä kohtaa tää putki tässä oli, että oliko se tän kallistuksen vakaajan tällä puolella, kallistuksen vakaaja yläpuolella, missä se on niinku ollut, että
Mutta tällä ei nyt taas tee mitään, että täytyy kyllä tökkään lataukseen ja ottaa tosta toista lampua vähän. Vähän meinaa olla kyllä oikeesti ahasta, että kertokaapas mulle nyt mitenkä nää oli nää putket, että missä välissä tää on ollut, että onko tää ollut tuolla täällä välissä? Pitääkö tää napata vielä irti tää koko hammashanko, että saahan menee tonne väliin vai mitenkä tää oli? Sen verran pitkä aika siitä on, kun tätä tuli aloiteltua, että ei enää edes muista, että mitenkä nää täällä on ollut. Tuo pellireuna tuolta. No, nyt se meni sinne. Tuolla välissä se täytyy melkein olla. Kyllä, nyt se on. Nythän se on niinku siinä. Kokeillaan varovasti, että lähteekö oikein kierteille. No joo. Tässä ei oo nyt muuta sellaista, mitä tarvitsisi justiin tässä kohtaa tehdä, niin ei muuta kuin vähän tunkkia alle ja koitan nostaa ylös, jos sais ton ohjausakselin paikalleen tohon. Näyttäis olevan niinku aika hyvä, kun katso suurin piirtein suorassa, katsoa, että ratti on suorassa, niin se vois mennä kohdalleen, kun sitä heti suoraan. Ja. Sitten ei oo enää kuin loput. Vähän kyllä tää paska tää mun tunkkikin tää niinku täällä lattialla paljon liikun, niin mennään nähdä, että kuinka nyt käy. Taitaa olla vielä semmonen homma, että eihän tuo mun tunkki pysty nostamaan noin ylös. Oi persee, että kun yritti nostaa, niin ei tapahtunut mitään enää. Nyt tehdään taas sellaisia juttuja, että älkää kokeilko tätä kotona. Tarvitsen siihen vähän lisää nostokorkeutta. Mennään tolla. Vähän niinku hipasi on enää tuo. Niin kuin sanoin, että älkää kokeilko tätä kotona. Ja ei oikeesti niinku toi nyt oikein toiminut tuo mun systeemi. Oi perse. No, täytyy kehitellä jotakin muuta, millä sen nostaa. Onneksi tuo nyt ei aivan tullut syliin. Millähän mä sitä sitten taas nostaa? Huhhuh. No, ei se auta. Osataan jotakin keksimään. Katsotaan mitä se tämä tuumaa. Mahtuuko tunkki alle tän kanssa? Mahtuu. Noniin. Luulis taas vähän nouseva. Taas mun on väärällä puolella noihin ilmat tossa. No niin, sitten pitäis nähdäkin taas jotakin. Vähän meinaa olla taas sellainen enää mitään. Ei kyllä nää ihan oikeesti niinku tota kohtaa tuolla niinku kunnolla, että jos tuon sais tossa pysymään, niin vois ehkä nähdäkin. Tulkaahan tekin vähän sieltä ihmettelemään.
Mikähän se juttu mahtaa olla. Tästä kun kurkitaan, niin tuolta välistä sen näkee. Ei mitään mahdollisuuksia. Täältä välistä katsoo, niin kyllä se nyt oikein tarkasti kattelee, niin tuolla se on, että se pitäisi saada painettua vaan niinku pari senttiä alaspäin sitä niveltä siihen, mutta ei ainakaan ihan vielä ole sellaista keksinyt, että millä sen sais. Nyt voi varmaan ottaa nuokin pois, niin näkis vähän jotain. Se jää niin hyvin tonne vaihelaatikon kannakkeen taakse tästä kun kattelee, että ei tästä sinne. Kyllä se on melkein alakautta jollakin sieltä saatava laitettua. Kohta on kyllä pakko taas laittaa tuo lämmitin päälle. Että rupee sen verran olemaan kylmä, että kun tää on tää lattia kylmä, niin se rupeaa hohkaamaan kylmää. Ja, mutta sitten taas ei kuule mitään höpötystä, mutta toki tässä nyt on semmonen tilanne, että te ette nyt oikein mitään näe. Ja, voi olla ehkä silleen, että mä en välttämättä kuvaa tätä taistelua nyt kauhean kauan. Ja sitten kun saan sen paikalleen ja on vähän taas lämmennyt, niin laitan sitten päälle. Mutta katsotaan. Ennen kuin luovutan tämän kuvaamisen sitten, niin tehdään taas tämmönen juttu, nimittäin loppuu taas akku puhelimesta, vaikka sillä oli 100 pinnaa siinä kohtaa kun aloitin. Akussa viiletaan. Nyt se rupesi jo herjaamaan, että 15 jäljellä. Niin ja se aika paljon vie virtaa, kun kuvailee täällä näin. No onneksi mulla on täällä sähköä täällä tallissa kuitenkin, vaikka paljon muuta puuttuu. Sehän katkesi tuo tallennuskin, mutta ei se mitään. Niin se oli varmaan vähän niinku tarkoituskin ehkä tässä kohtaa, että se katkee tuo tallennus. Että mä laitan lämmityksen päälle hetkeksi ja mä annan puhelimen ladata ja taistelen ton paikalle ja jatketaan sitten, kun se on siellä paikallaan tuo ohjausakseli sieltä. Se on siellä. Nyt se pitäisi vaan vielä kiristettyä. Se voi olla, että meni pikkasen liian hyvällekin, kun tuo ei tullut tuo pulttimenellä tuossa läpi asti, mutta mä jatkan taistelua. Kannakkeen ruuvi laitettava tässä kohtaa, kun siihen on vielä mahdollisuus päästä. Niin jos se nyt sattuisi menemään sinne. Se oli niin hienosti tuossa ton kallistuksen vakaajan takana, että sinne ei räikän kanssa pääse. Jos mä aivan väärin muistan, että oli ihan paska irrottaakin, niin se voi olla aika hauska laittaa takaisin. Muistaakseni tämän kanssa tappelin aika kauan silloin, kun tätä pois otin, että se oli semmoinen milli kerrallaan tuolta. Niin nyt on sama meininki toiseen suuntaan. Sen verran lähellä on jo tää apurunko nyt tässä näin, että mä kyllä maraattaa sen kiinni nyt, niin saatan renkaan ja tunkin pois välistä, niin sit pääsee tappelemaan ton kanssa. Joo, kyllä me tehdään nyt sillä tavalla, että katsotaan. Mulla on kyllä ollut punaista välissä, niin kai sen voisi laittaa kerlukitteen nytkin, kun sen laittaa paikalle. Eipähän ainakaan tuu sitten sieltä kone alas. Katsotaan kuinka kaukana on todellisuudesta tää tuo. No niin. Se on siinä. Missä on tän? No. Ei meinaa, pitäisikö näihinkin laittaa? Näihinkin laittaa tippako? No en mä tiedä. Jaksamme. Tuo nyt on kuitenkin suoraan runkoon kiinni tuolla ja siellä oli kierrelokit, että näissä ei edes ole ollut lähtiessäkään. Ja me niihin nyttenkään laitetaan.
Sitten tarvii vähän hakea työkalua. Kiristelläänpä noita sitten. Sitten myöhemmin vähän lisää. Saadaan se nyt jollakin tavalla, että saatan renkaan pois alta. No. Sitten toinen puoli. Missähän ne oli ne toiset ruuvit sitten? Ne on tuolla. No ei naapas nyt ollut taas vähän jotenkin. Leetkutkin solmussa. Sitten oli se toinen hyllysy jossakin. No. Tää on kyllä jännä, että nämä hylsyt menee vaan oikeastaan yhdessä asennossa tähän pulttikoneeseen. Apurunko olisi takaisin kiinni ja taas sitten tuo pois tieltä ja mennään tappelemaan sitten ton sitten sen kannakkeen kanssa tappelemaan, kun saadaan vähän tilaa sinne. Nyt sitten ruvetaan kattelemaan, että menisikö se tällä vai tuolla toisella. Tästä tuli taas tuskien taivaalla, saatana. Se on siellä ja melkein jo kiinnikin, mutta vähän pitäisi vielä kiristellä. On suhteellisen varma, että tähän joku fiksumpikin konsti on. Ja kyllä mä taidan sen tietää itekin, mutta tulipahan nyt tehtyä näin. Noin, se on siellä. Ottaa magneettia. Magneetilla pitää sitä paikallaan ja sitten sormilla vähän pyörittää, niin sai sen lähtemään sinne. Jaha. Katellaan sitten hetki täältä alhaalta, että tuo putki on vielä irti tosta. Sen vois melkein laittaa kyllä ton kiinnikkeen jo tässä välissä. Tuo on kiinnikkeessä, tuo on tuolta sentin päässä. Se saadaan tuosta kohta. Sen saisi laittaa paikalleen. Nuo on kaikki. Nuo on tuon ulkopäät on vielä tuolta löysässä. Täältä on kaikki. Nämä taisin laittaa jo viimeksi. Viimeksi kyllä laitoin kiinni. Joo. Nuo on kaikki kiinni. Eli tuo kiinnike paikalleen. Vähän katsoo, että putket on hyvin siinä ja sitten ei muuta kuin öljyä sisään ja testailemaan, että miltä se niinku vaikuttaa, että kuinka paljon tulee lattia. Se on siinä. Valuputki on kiinni, kyllä. No hyvin, tuolla ei ota mihinkään. Pitää mun laittaa sitten tuo turpon putki jo paikalleen, kun se ei
Se ei siinä kauheasti ole tiellä kyllä. Nuo pakoputken kiinnikkeet. Ne saa sitten laittaa hetken päästä. Tääkin kyllä tää turponputki on kyllä sen oloinen, kun se on niin öljyssä, että ei varmaan kyllä kauhean pitkäikäinen ole. Öljy pehmentää tän kuitenkin, niin se varmaan kajahtaa. Mä vähän putsailen tätä ja jatketaan sitten. Jotellaan tuo tonne paikalleen. Turponputki on paikallaan. Sellainen meininki. Katsotaan tätä tuolta ylhäältä seuraavaksi. Tän kun saa pyöriteltyä tästä, niin sit vois laittaa ton vaihelaatikon kannakkeen ylemmän ruuvin sinne ja sit se olisikin aika hyvin jo kasassa. Mutta tähän kyllä joku vaihtanut pitkän ruuvin. Lyhkäisempikin olisi riittänyt, mutta en nyt lähde katselemaan tuolta mitään lyhyempää. Tällä mennään, mikä tässä olikin. Noin, se on siinä. Sitten pitäisi jotenkin saada tuo laitettua tonne paikalle. Helppo se oli sieltä pois ottaa, mutta kuinkahan se sinne paikalle menee? Kun ihan ei uskalla lähteä ampumaan pulttikoneella sitä samalla tavalla kuin jossahan menee kierteillekin. Sais mennä. Se on siellä. Pitää tässä saada vielä tää mun viritys pois sieltä kaikkineen. Tässä saa se hylsykin sieltä pois. Tuli vaan. Sitten ruvetaan lirittelemään sinne öljyjä sisään ja katsotaan, että kuinka meidän käy, että tuleeko kaikki lattialle vai tuliko jotakin parannusta. No, tuo hetkeksi kiinni ja myös katsoo, että lähteekö tää vielä käyntiin, kun tää on seissyt tässä niin kauan. Kyllähän se käynnistyi. Litra meni, että ei lähti. Hyvin oli sieltä ottanut öljyä kyllä tossa, kun pumppu lähti päälle. Pikkasen kuplii tuo väiliössä, kun tulivat tonne alle. Ei näytä muokata. Kyllä kuplii. Aika rajuusti vieläkin. Ilmaa tulee. Muutaman kerran kun pyöritteli taas rattia, niin ei tuo nyt enää ihan niin pahasti kuplii, mutta kyllä se vieläkin jonkun verran näyttää olevan. Mikähän sen tilanne on lohen. Tuossa oikeesti vielä saa jossain kohtaa ton pumpun vielä laittaa tähän. Oikeesti kyllä vaikutti siltä, että saattaa tulla tuosta pumpusta tuo ääni. Mutta enää ei niinku nestettä tarvinnut lisätä ja sellainen. Ei ainakaan heti näy mitään vuoteen. Tällainen kun tekee, tuistuttaa tohon hihnapyörään vähän. Arvelin, että tää voi olla vähän öljyssä, niin putsutaan pikkasen noita, niin
ei tuu pumpusta, se tulee hihnosta tai sitten se tulee tosta. Taas aloittaa räpätyksen. Täytyy napata hihna irti päästä. Ei sitä nyt kannata napata irti, täytyy hakea uusi siihen ja kokeilla sitten samalla tuo laturi pyörä tosta, että mikähän sen kohtalo, mikä siellä makuttaa noin. Mutta ei ainakaan tuo pumppu on nyt, se on positiivinen asia. Öljyäkään ei tarvii enää lisäillä ja ohjaus tuntuu hyvältä. Tähän vaikuttaa siltä, että tän saa joskus pihalle täältä tallista. Sammutetaan pois ja katsotaan katsellaan sitten vähän noita loppuja. Sais ruveta kasailemaan läjään päin. Alta oli kaikki kiinni, niin mä jo katoin äsken tossa ja raidetangon päät pitää katsoa, onko ne kiinni toisella puolella se koiran luu ja sellaisia hommia mulla tässä vielä on. Ja sitten pyöritellä talvirenkaat siihen alle. Tää on sen verran pitkään tässä seissyt, että kun tää on tänne tullut, niin oli vielä kesä olevinaan, mutta nyt nyt ei enää oo kyllä kesä, että nyt täytyy oikeesti niinku olla jo vähän talvirengasta alla. Minkäs näköinen meininki se nää olikaan nää raidetangon ulkopäät. Mulla on sitten tuolla tuo mun avain, mikä siihen kävis. Aika kaukanakin on, ylettyykö? Pitääkö hakea tuo? Ei tarvinnut mönkiä sinne. No taas sitten, että milläs tätä pidettiin kiinni, että tää niinku oikeesti joo, kyllä se tarvii jonkun niinku millä sitä pitää kiinni. Laitetaanpa sellainen avain siihen, että pystyy sitä pitämään ja sitten kiristellään ne. Tuohan se on varmaan ihan sopiva jakoavain, kun ei nyt oo oikein muutakaan sellaista. Se on siinä. Sitten toinen puoli. Laitetaan se kiinni sieltä ja sitten siellä pitää tapella sen koiranluun kanssa. Siinähän kävi sillä tavalla, että sitä silloin siinä meinasin löysätä sieltä pois ja sehän ei sitten halunnut lähteä ja se pyörii tyhjää tuo yläpää. Katsotaan saako sitä kiristettävää, pitääkö siihen vaihtaa uusi. Se on kiinni. Sehän pyörii niin paljon tyhjää, että ei sitä tolla saa. Että mulla on kyllä yksi koiranluu tuolla on se on V50. Mutta katsotaan, onko niissä kuinka paljon eroa. Otin omaa autoa silloin molemmat ja toinen oli sitten kokonaan poikki ja toinen jäi silloin vaihtamatta. No on siinä sen verran ehkä eroa, että on se pari senttiä lyhkäisempi. En mä nyt tätä rupea sinne sorvaamaan, säästelen sen omaa autoa. Mutta ajatuksen tasolla ihan kiva, että olisi voinut vaikka ehkä sellaisen tehdäkin. Ei puhettakaan, että näillä onnistuisi. Katsotaan, löytyisikö tuolta joku semmonen kärki, minkä siihen saisi hakata. Ja
Lyö sinne vähän liian iso torksi siihen, niin jos se menisi sillä. Se ainakin meni siihen. Ei se ainakaan kovin helpolla siitä ole lähdössä pyörimään. Pitääköhän tehdä sellainen homma, että hakee uusi siihen. Tuon on helpompi varmaan vetää sitä vaan poikki tosta noin ja niin. Tapella sinne, laittaa uusi sinne, mutta olisi se nyt kiva, kun ei tarvis enää sellaisia tehdä. Tälle päivää sitä uutta siihen ei kyllä saa. Se on aivan varma, että tää menee kyllä niinku miten tahansa tekee, niin huomiselle sitten menee. Mä oon saanut tänään tän auton tästä jo vähän niinku pihalle, mutta ei taida kyllä olla ihan tämän päivän juttu vielä. Ei se kaukana enää ole, jos se tästä yhdestä koiranluusta on kiinni. Vielä olisi yksi sellainen mahdollisuus. Kokeillaan vielä tällaista. Saadaan koko auto tulee tästä vielä. Ihan kauheasti ei voi antaa lämpöä, kun se kumit sulamaan tuolta takaa. Pikkasen jos tuosta lämmittelisi, jos se sieltä vaikka tulisi sen verran. Eiköhän se ole siinä. Enempää ei hirveästi uskalla kyllä lämpöjä antaa. Se on oikeesti niinku nuo kumit sitten entiset. Sehän lähti liikkeelle. Eihän tässä ollut hankalakaan homma. Pikkasen lämpöä ja pyörii noin köykäisesti. Se on kiinni. On se hyvä, että sai lämmittämällä sen liikkeelle siitä, niin ei tarvii nyt sen kanssa tapella enempää. Ja onhan täällä satana pakoputken kannakkeet ja kaikki vielä irti. Eihän tää nyt vielä ole valmis. Joo, eihän se mitään valmis ollut. On jo niin haaveissa, että oikeasti sais tän tästä alas. Mutta mennään nyt laittaa vielä nuo loput osat paikalle. Tää on vähän tämmöstä, kun tästä on niin pitkä aika, kun tää on viimeksi. Tai kun silloin tän purkanut, niin nyt on tuolta jotakin niinku unohtuu. Ja kukahan sen muistaa, mitenkä tää täällä oli. Taitaa olla tällä tavalla tuolla. Hetkellisesti jo niinku rupesin miettimään, että mikä juttu, mulla on täällä joku ylimääräinen mutteri, mutta onneksi sitten tajusin, että tämähän on tosta vanhasta raidetangon päästä. Niin, ei tarvi sitä ihmetellä, että olisi jotakin jäänyt laittamatta paikalle. Mä käyn kipasen nuo talvirenkaat tähän viereen ja pyörittelen ne paikalleen. Jatketaan sitten hetken päästä. Julistetaan Volvo valmiiksi. Nyt se on alhaalla ja vaihan taakse vielä talvirenkaat. Mutta näiltä osin tämä video alkaa olla tässä. Jos tällaiset projektit kiinnostaa, niin pistäkää kanavaa tilaukseen ja kellot soimaan, niin tiedätte sitten, koska tulee uutta videoa. Se oli sellainen video. Kiitos, jos jaksoit katsella ja nähdään seuraavalla videolla. Jaha, siellä on taas kameranuri. Kyllä nyt onnistuu. Nyt on vauhti päällä, saatana.
Kamera on nurin koko ajan. Hyvä tästä tulee, kun kaataa kameraa koko ajan. No niin, tosta välistä sitten